Hei ja tervetuloa internetin käppäsimpään Sub 3 maraton vlogiin. Mulla on lasit päässä, kiva. Joo, moikka. Mä oon Tuomo ja mä oon 45V turkulainen perheenisä. Perheeseen kuuluu vaimo ja 2 teiniä. 3 vuoroa duunia painan täysin ja mulla on tällainen keski-iän kriisi, että mä oon ruvennut lenkkeilemään. Ja jotta tää olisi todellakin käppäsin vlogi koskaan, niin mä aloitan tän aivan liian myöhään. Elikkä mä oon noin reilu 6 vuotta nyt lenkkeillyt ja mä oon jo minuutin päässä siitä 3 tunnista. Mutta ehkä mä tässä jotain ehdin tekemään jotain mielenkiintoisia videoita aiheesta sitä ennen ja saatan jopa jatkaa sen jälkeen, jos siltä tuntuu. Ja niin. 6 vuotta lenkkeillyt ja 7 maratonia alla. Ja seuraava Jyväskylässä syyskuussa Finlandia maraton ja siellä olisi tarkoitus mennä sitten jo se alle 3, jos vaan kaikki menee nappiin. Ja jos kiinnostaa seurata tällaista keski-ikäprojektia 0–100, mikä on lähtenyt ihan rämsästä, niin tervetuloa mukaan. Mä koitan tehdä nyt vaikka video per viikkoon ja näin alkuun, jos jaksan. Ja tähän ihan loppuun mä voisin laittaa tällaisen videokoosteen mun viimeisimmästä maratonista, eli tuosta Kööpenhaminasta toukokuun, oliko se 10. vai 11. päivä, missä mä juoksin ton mun enkan, niin siitä näkee millainen meno mulla tällä hetkellä on. Koita pongata tän näköinen tyyppi tuolta videon seasta, niin se on mä. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan!